kotona ja yleisössä. Seuraavana vuorossa Iia Vuorenpää. Hänellä on siis toinen runi menossa 3. Tällä hetkellä 4. Pudottautuu aaltoa kohden. Hakee taas sitä oikeata paikkaa omalle entrilleen. Lähdetään varmaan taas liikkeelle Iian tällä standardilla, eli entry 3, entry McNastillä. Sieltä se lähtee. Hyvin tulee ympäri, ainakin entry 2 pisteet siitä on tulossa. Näin tuomarit alkaa pisteitä latelemaan. Siellä haetaan paikkaa seuraavaan liikkeeseen. Onko voltti tulossa? Sieltä tulee todella nätti voltti isolla ilmalla, ehkä jopa huge. Sitten lähdetään hakemaan varmaan mäkkäriä. Otetaan vähän perän kautta ympäri. 20 sekkaa vielä on aikaa, eli aikaa on melo takas ylös. Iia jo akan virrassa. Melo vaan Iia. Tuomarit siellä laskeskelee Iian pisteitä samalla, kun hän ylös meloo. 10 sekkaa on aikaa. Iia pääsee vielä takaisin, mutta valitettavasti paikan haku vähän lipsahtaa taakse. Vielä on muutama sekka aikaa, mutta ei ihan pääse takas pelipaikoille. Ihan vähän parempi kuin viimeksi, 120 pisteen runia katsotaan tässä. Siinä se nätti voltti. Nätti airivoltti sieltä tulossa Iialle. Tää kyllä